Terveisiä Joroisista! Ootko kuullut jo tästä Savoon kätketystä helmestä? Komean metsikön keskellä virtaava Huutokoski on helpon saavutettavuutensa puolesta mahtava retkikohde kaiken ikäisille. Vitostien varrelta Joroisista ei tarvi ajaa kuin 10 kilsaa ja oot jo koskella. Voin kyllä suositella myös vesireittiä Sysmäjärveltä päin. Oli helppo ja ehdottomasti melomisen arvoinen. Nyt jotakin vähän isompaa. Huutokosken varressa on edelleen nähtävissä yli 100 vuotta vanha rautaruukin raunio, jota voi ihailla sitten vastarannalta käsin. Paikalla toimi nimittäin aikoinaan Suomen suurin teollisuuslaitos. Pohjoisrannalla taas kohoavat vanhat Katarinan portaat, jotka veivät koskelta ylös ruukiaikaiselle huvimajalle. Huvimajan paikalla pääsee nykyisin puolestaan tulistelemaan hyvää kuntoisella laavulla. Laavulta vain kivenheiton verran ylävirtaan päin löytyy hauska minisaari, jossa oli myös mahdollisuudet makkaranpaistoon siinä kalastuksen lomassa. Ja saaresta löytyy kuulemma ehkä kosken paras kalapaikka. Huutokoskehan istutetaan taimenta ja kalaa on hyvään kokosta. Kuulin, että suurimmat on ollut 5 kilosia. Varsinaiset kosket alkaa tosiaan saaresta alavirtaan päin, ja siinä on oiva paikka myös koskimelona harrastamiseen ihan taitotasosta ja vuodenajasta riippumatta.